Niin, kiitoksia ja tervetuloa myös omasta puolestani. Muutama sananen aivan alkuun taustoista tämän seminaarin valmistelusta. Tosiaan täytämme, TVK täyttää juhlalliset 100 vuotta. Tänä vuonna juhlavuoden kunniaksi järjestetään näitä, tai osa tätä 100-vuotisen Taipaleemme juhlimista ovat nämä yleisöseminaarit, josta nyt on toinen käsillä, niin kuin tuossa toimitusjohtaja mainitsi. Samalla on syytä muistaa, että työtapaturma ammattitauti vakuutuslajina, meidän vanhin sosiaalivakuuttamisen laji, täyttää 125 vuotta. Eli meillä on todella pitkä historia taustalla ja todella vahva vakuutuslaji kyseessä. On kestänyt 125 vuoden ajalle, on sattunut sotia ja syviä lamakausia, ja kaikista niistä ollaan selvitty erittäin hyvin. Tälle vahvalle perinteelle on hyvä jatkaa ja hyvä rakentaa jatkoakin, mutta tietysti tämän rakentamisen osalta pitää muistaa, että tätäkin lajia on kehitettävä jatkuvasti maailman muuttumisen ja työelämän muuttumisen mukana. Eli niin kuin tänään tullaan kuulemaan, niin työelämä tulee muuttumaan ja ollaan nähty tietysti se jokainen omalta kohdaltamme. Tämä muutos tulee haastamaan tätä meidän työtapaturma-ammattitautivakuutuksen perusteita enemmän tai vähemmän, riippuen tietysti vähän ilmiöstä. Ja alun perin tämä vanha laji, kun on rakennettu kuitenkin niin kuin hyvin tarkasti rajatun työpaikan käsitteeseen ja fyysisten riskien vaatimuksiin, niin on ihan selvää, että esimerkiksi tietotyön lisääntyessä meidän lajia ja etätyön lisääntyessä meidän lajia kohtaan tulee erilaisia haasteita, jotka pitää taklata tavalla tai toisella, ja niistä kuullaan tänään. Toimitusjohtaja jo kertoikin meidän uudesta strategiasta lyhyesti tuossa meidän vastatuotannon vuoden alussa voimaan tulleen strategian visio on tiedosta turvaa työtapaturmiin, ja tämä seminaarin aihe ja tähän seminaariin valmistautuminen on tukenut hyvin tähän visioon pyrkimistä. Eli meillä on tiedon tuottaminen ja sillä vaikuttaminen työelämään, turvallisuuden ja tämän työtapaturman ammattitautivakuutuksen kehittämiseksi, niin se on meillä nyt niin kuin hyvin merkittävässä osassa tässä strategian toimeenpanossa. Tämän seminaarin tavoitteena on visioida tulevan vuosikymmenen kehitystä ja siihen liittyviä työterveys- ja turvallisuushaasteita. Eli lähtökohtana on ollut se, että tämä meidän niin kuin osana meidän tärkeää TVK on tärkeää kehittämistehtävää, niin meidän pitäisi olla hyvin perillä, mahdollisimman hyvin perillä siitä, mitä tuleman pitää. Ja tätä seminaaria kun lähdettiin pohtimaan, niin katsottiin, että vaikka on niin kuin 100 vuotta menestyksekästä historiaa taustalla, niin tosiaan niin se nyt olisi hyvä katsoa sinne tulevaan myöskin, ja tämä toimii niin kuin hyvin tulevaisuusorientoituneessa hengessä tämä meidän seminaarimme. Ja tuossa sitten ohjelma, joka oli jo toki ilmoittautuessa tiedossa, eli meillä tosiaan tämmöinen aika tiivis aikataulu. Aluksi kuulemme katsauksen tulevaisuuden työelämää, ja sen tosiaan pitää meille Juha Kaskinen tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta. Sitten meillä on sen päätteeksi varattu varttitunnin verran taukoa, keskustelua ennen taukoa, ja tauko pidetään tuossa 13.45–14.00. Sitten tulee tämmöinen tiukempi setti alustuksia, josta kello 14 aloitetaan työterveysriskien näkökulman tarkastelulla. Silloin meille alustavat aiheesta johtaja ylilääkäri Eva Helaskoski ja apulaisylilääkäri Kirsi Koskela Työterveyslaitokselta. Heti sen perään kuulemme lääketieteellinen johtaja Ari Kaukiaisen ja ylilääkäri Jan Shugin puheenvuoron
tulevaisuuteen varautumisesta ja sitten varsinaisen asiantuntijaosuuden päättää kommenttipuheenvuoro professori Riitta Sauni Tampereen yliopistolta. Pitää parinkymmenen minuutin kommenttipuheenvuoron. Tämän jälkeen meillä on aikaa keskustelulle ja tarkoitus olisi aikataulun mukaan päättää webinaari kello 16. Joitakin tärkeitä pointteja webinaarin järjestelyistä, eli tosiaan mikrofonit on suljettu organisoijan toimesta, tämä ihan käytännöllisistä syistä. Jos tulee mieleen pyytää puheenvuoroa, niin siellä on tämmöinen questions-välilehti, jolla voi pyytää siellä webinaarisovelluksessa puheenvuoroa. Niitä sitten käsitellään sen mukaisesti, että miten paljon tulee. Meillä ei tosiaankin niin kuin aikataulun puitteissa hirveästi ole aikaa keskeyttää esityksiä, mutta lähtökohtaisesti pyritään esitysten lopussa vastaamaan sitten kysymykseen tai kahteen. Me toivotaan tietysti tässä samalla myöskin, että ollaan niin kuin tämän tiukan aikataulun puitteissa mahdollisimman aktiivisia. Meillä on Twitter-tili, toi tapaturman vakuutuskeskuksen oma tili, ja toivottaisiin, että jos tähän seminaariin liittyen kommentoitte asioita tai nostatte jotain asioita esille, niin käyttäisitte hashtagia työterveystulevaisuus. Niin sitten pystymme liittämään nämä seminaariin liittyvät kommentit sen avulla yhteen. Sitten meillä on tämmöinen Mentimeter-sovellus, netissä toimiva sovellus, ja sinne on avattu nyt kaksi erillistä kyselyä tai tilaa, jossa voi antaa palautetta koko seminaarin ajan, eli yksinkertaisesti menette selaimeen tai älylaitteella osoitteeseen www.menti.com. Siellä on sitten siellä on esitysten numerista arviointia voi harjoittaa tai harrastaa koodilla 9370021. Ja sitten on toinen kysely, jossa voi antaa yleistä palautetta tai muuta kommentointia tai jos nousee muuta tässä seminaarin aikana mieleen, niin sitten voi mennä tuommoisella koodilla kuin 991146 ja antaa sieltä sitten palautetta. Nämä on auki koko ajan, koko seminaarin ajan, ja tietysti toivotaan, että sinne tulee arvioita sitten reippaanlaisesti. Tämä koko tilaisuus taltioidaan ja tallenne julkaistaan sitten meidän YouTube-kanavalla, ja sinne sen tallenteen löydätte parhaiten tämän seminaarin omalta sivulta tuolla internet-sivustoilla, ja tuossa on mainittu sitten suora linkki sinne yleisöluennon sivustolle. Ja viimeistään viikon kuluttua seminaarista tämä taltiointi olisi siellä sitten, tämä linkki sinne YouTubeen olemassa siellä, ja sinne myöskin tänne sivustolle sitten tuodaan näitä materiaaleja, eli esitysdiat, ei välttämättä aivan siinä muodossaan, kun ne nytten näette, mutta joka tapauksessa esitysmateriaali tulee tänne sivustolle sitten luettavaksi. Mutta sitten on oikeastaan aika siirtyä varsinaisen agendan mukaisesti kuulemaan ensimmäistä puheenvuoroa, eli kuulemme Tulevaisuuden tutkimuskeskuksen johtaja Juhani Kaskisen pohdintoja työelämän muutoksesta 2020-luvulla aikaperspektiivinä. Tässä on ollut noin 10 vuotta, eli olemme tarkastelleet asioita seuraavan 10 vuoden perspektiivillä. Valmistautuessamme seminaariin pohdimme Juha Kaskisen johdolla järjestetyissä työpajoissa tulevan vuosikymmenen mahdollisia työelämän kehityskulkuja. Ja työpajoihin osallistuivat kaikki tässä tilaisuudessa esiintyvät asiantuntijat. Tunnistimme joukon työelämää tulevina vuosina muokkaavia muutosvoimia, joista työstimme vaihtoehtoisia kehityspolkuja. Näistä määritimme lopuksi mielestämme todennäköisimmän. Ja seminaarimme aloittava työelämän tulevaisuutta koskevan katsauksen osana Juha Kaskinen tulee esittelemään myös tämän tuotoksemme. Ja tämä tuotos on myöskin siinä mielessä tärkeää, että tämä esiteltävä kehityspolku
sitä käytetään nyt koko seminaarimme ajan, eli rajaamme tarkastelua, kun puhutaan tulevaisuuden työelämästä, niin tämän kehityspolun mukaisesti. Eli jo tässä vaiheessa on tietysti niin kuin syytä painottaa sitä itsestäänselvyyttä, että ei ole tarkoitus eikä mahdollistakaan tällä aikataululla esittää kaiken kattavaa työelämän tulevaisuuskuvaa, vaan tässä nyt sitten rajataan tarkastelua tämän Juha Kaskisen seuraavaksi esittelemän kehityspolun mukaisesti.